Miljoonat morjestukset taas täältä Videospace-toimituksesta ja tänään ollaan jälleen kerran katsomassa katsojien lahjoituksia. Oi. Viime jaksossa oli tää Partaparonin lahjoittamat nämä Jeremy Saulnier-filmit, sen varmaan muistatte. Ja siinähän lupasi, että nyt katsellaan tämä tämmönen Tuulen viemää. Ja luetaanpas tästä ensin katsojalahjoituksen saatekirje. Moi Ville, tässä sulle vähän brusna drutusna. Muistelin sun joskus sanoneen, että tämä leffa ei välttämättä ole ihan sinun kuppisi teetä. Suosittelen silti antamaan sille mahdollisuuden, ja onhan se kuitenkin elokuvahistorian suuria virstanpylväitä. Tämä on myös paras Suomessa julkaistu versio, mikään himmarehömmärä ei hyllyyn kelpaa. Todellakin, se on täyttä totta. Löysin sun kanavan reilu vuosi sitten ja sen jälkeen sitä on tullut seurattua koko ajan. Jes, ui. Olkoon tämä jonkunlainen kiitos kaikesta viihteestä ja sekoilusta, jota ehtymättä jaksat meille järjestää. Voi kiitos. Olen otettu. Terveisin Oskari. Kiitoksia paljon Oskari. Tää on aivan mahtava lahjoitus, koska tämähän on mennyt parhaimmillaan mitä 6-70 niin kuin huutonetissä. Sitten tässä oli vielä PS. Muistathan sitten katsoa kaikki 8 tuntia ekstroja heti leffan perään. Kuules Oskari. Oskari, minä katsoin tämän nyt ensimmäistä kertaa elämässä ja minä katsoin myös nämä ekstrat myös. Joten tässä tulee nyt sitten kaiken kattava Videospace Tuulen viemää arvostelu. Eli tämä elokuva valmistui vuonna 1939 ja tämän ohjasi oikeastaan 3 äijää. Ensin sitä aloitti ohjaamaan semmonen äijä kuin George Cukor ja sitten se viikko sen jälkeen se sai heti kenkää tästä ja sitten sitä lähti ohjaamaan semmonen kuin Sam Wood, mutta se uupui kesken kaiken. Ja lopulta tämän viimeisteli sitten tämmönen äijä kuin Victor Fleming, joka samana vuonna sitten puski pihalle ihmemaa Otsin sitten, että hän oli selvästi kyllä niin kuin alan asiantuntija kyllä näissä. Tämähän perustuu sitten Margaret Mitchellin bestselleri, eli se oli pari vuotta aikaisemmin julkaistu ja kaikki oli vittu maailman paras kirja ja koskahan tästä tulee leffa ja siitä tuli hirveä niin tämmönen julkinen mediamylläkkä, että niin kuin, kuka näyttelee niin kuin Scarlett O'Haraa ja kuka näyttelee tätä Rhett Butleria. Ja kaikki oli sitten veikannut, että Clark Gable täytyy olla Red Butler. Tämä on ehkä ennen kaikkea tuottajansa David O. Selznickin hengen tuote. Siis tämä oli aivan äärimmäisen tämmönen tiukka jäbä, joka oli päättänyt, että jumalauta nyt tehdään Tuulen viemää. Ja siis se oli niin pietillä teki tätä leffaa, että jopa näyttelijälle tehtiin myös sen aikaiset alusvaatteetkin, että ne pystyi paremmin eläytymään rooleihin. Se oli alunperin budjetti oli $2,5 miljoonaa, mikä oli täysin käsittämätöntä siihen aikaan. Varmaan normaali hinta silloin elokuvalle, siis kalliille elokuvalle varmaan $500 miljoonaa, mutta tää oli $2,5 miljoonaa. Ja lopulta, siis tää ylittyikin vielä ihan reippaasti, se oli 3,8 miljoonaa oli tämän budjetti sitten loppujen lopuksi. No, mitä sillä saatiin sitten? No, tämähän elokuva, niin kuin sanottu, perustuu siihen bestseller-kirjaan ja tämä kertoo Yhdysvaltain sisällissodasta ja sen jälkimainingeista. Tämä on tämmönen rakkaus, vähän tämmönen Harlekiini-tyylinen filmi siinä mielessä, okei, tässä on tää Scarlett O'Hara, meidän päähahmo, joka on sitten tämmönen nuori muija sitten, joka haaveilee siitä, että joku äijä vie sen sitten vihille ja menee naimisiin. Ja se on semmonen just kermaperse saatana, asuu jossain puuvilla plantaasilla, missä on sitten näitä mustia orjia siellä sitten. Just tosi tämmönen lellitty tyyppi. Ja tämä tosiaan sijoittuu etelävaltioihin, eli näihin orjavaltioihin sitten, että mikä on nykynäkökulmasta vähän kummallista. Ja miten tämä kuvaa tätä orjuutta ja tätä aikaa, niin se ei mitenkään pidä sitä oikein pahana. Ei, se on ihan ok, jos on näitä mustia orjeja. Tässä on myös vähän sellainen näitä palvelijoita sitten on tämä Mammy, joka esittää semmoinen muija kuin Hattie McDaniel, joka sitten myös sai tästä Oscarin ensimmäisenä värillisenä henkilön sitten tästä elokuvasta. Niin ne on sitten ne palvelijoita tällainen. Ja täytyy sanoa, että tässä elokuvassa nämä nimenomaan tämmöiset värilliset henkilöt esitetään vähän yksinkertaisina ja tyhminä. Ja tämähän on saanut paljon flagia tämä leffa siitä, että miten se... Tämä on nykyään ongelmallinen. Ja mä oikeasti vihaan tätä sanaa, ongelmallinen. Ei, pitää ymmärtää se konteksti.
että niin kun, ei historia muutu, ei historiaa voida jälkeenpäin muuttaa, vaikka se olisi ongelmallinen. Siis se on sen aikakauden tuote ja ota se sille, niin kun, ota se sellaisena ja jos se on sun mielestä ongelma, niin ei kannata katsoa. No tapahtumalta lähtee sitten kunnolla käytiin eräissä bileissä, jossa tämä Scarlett O'Hara sitten tapaa sitten tämän Clark Gablen esittämän Rhett Butlerin, joka on sitten tämmönen hirveä naistenmies ja oikeastaan ainoa tyyppi, jolla on vähän älliä päässä. Kaikki muut on siellä sellaista aristokraattia, kusipäänolosia kermaperseitä, jotka niinku sanotaan. Helposti voitetaan kaikki jenkit, koska me ollaan herrasmiehiä. Just tämmöistä ihan vitun tyhmää paskaa. No kuitenkin sota tulee sitten ja tää Scarlett O'Hara kerkee menee naimisiin vähän vastentahtoisesti jonkun random äijän kanssa, joka siellä bileissä sitten oli. Tää on pitkä elokuva. Saattaa tapahtumat vähän sekoittua mun päässä. Mulla ei todellakaan mitään muistinpanoja, että mitä tapahtui missäkin kohtaa sitten. Siis tää vitu filmi kestää oikeesti melkein, mitä? No, jos sinne lasketaan mukaan nämä tauot ja alkuintrot ja loppu exit musicit, niin tää on vähän vajaa 4-tuntinen epos sitten. Sisällissota syttyy sitten ja Scarlett on mennyt naimisiin ja kuinka ollakaan se äijä sitten, uusi äijä kuolee sitten ja sitten tulee vähän taas, Rhett Butler tulee vähän nuuhkimaan, että saisiko sitä pesää vähän sieltä sitten ja pikkuhiljaa tämä alkaa lämpenee näiden suhde tällä ja sota loppuu, hirveät joukkukohtaukset, hirveä määrä kärsimystä ja sitten nämä kaikki entiset plantaasin omistaja kermaperseet joutuukin sitten vähän realiteettien eteen, että täällä onkin sitten pohjoisvaltiolaiset sotilaat on siellä sitten terrorisoimassa ja raiskailemassa ja ryöstämässä ja sitten kaikki paikat on tuhottu ja kaikki on pöllitty ja tällä ja siinä ollaankin sitten mieron tiellä niin sanotusti ja periaatteessa tässä se on se ensimmäinen näytös tässä, ja sitten tuleekin se väliaika. Ja sitten se seuraava näytös, se toinen puolisko tätä elokuvaa, kertoo vähän sitä nousutarinasta sitten, että miten tästä noustaan, miten täällä tullaan toimeen sitten tämän uuden kurjuuden kanssa. Ja niinhän se menee, että Scarlett O'Hara sitten rupeaa kauppiaaksina, menee naimisiin yhden toisen äijän kanssa, vähän saadakseen, päästäkseen sinne kanssa johonkin sahan johtoasemiin tällä, ja saadakseen rahaa ja pärjätäkseen elämässä. Ja Clark Gable, Rhett Butler, niin se, mä en tiedä mistä se on saanut rahaa, mutta sekin on ihan viturikas ja sanoo, että joo, mennään naimisiin ja sitten ihan vitusti kaikki on hyvin tällä. Ja, no, en mä tiedä miksi mä tätä selitän. Siis tässä tapahtuu tosi paljon kaikkea. Siis tää on epookki. Tässä on hirveästi tapahtunut. Kaikki menee naimisiin kaikkien kanssa. Sitten syntyy lapsia tällä. Mennään käymään Lontoossa ja sitten tullaan Lontoossa takaisin ja tällä. Siis mä odotin ihan erilaista elokuvaa, kun mä katsoin tätä. Mä ajattelin, että tää on tämmönen eeppinen kahden ihmisen rakkaustarina, vähän dramaattinen sotakuvaus, mutta ei. Tää on oikeesti, tää on saippua ooppera se tämmönen prototyyppi sitten, että vähän niin kuin Days of Our Lives, Gone with the Wind, se nimikin kuulostaa vähän samalta, niin mä oon ihan varma, että tästä on kaikki nämä saippua opera sarjojen kirjoittajat ottanut mallia, ottanut muistiinpanoja, että tämmöisiä katalogisia, tämmöistä juonittelua pitää olla. Siis tää elokuva sisälti paljon enemmän tämmöistä juonittelua kuin mitä mä todellakaan olin odottanut tässä. Ja täytyy sanoa, että tää Rhett Butler ja tää Scarlett O'Hara, niin ei nää ole kyllä kauhean pidettäviä ihmisiä. Ja siis tää ei todellakaan tarkoita sitä, että etteikö tämä olisi hyvin näytelty. Siis elokuvahan, jos nyt mennään tähän toteutukseen, niin elokuvahan on aivan mahtavasti tehty siis. Tää on spektaakkeli sanan varsinaisen merkityksessä. Ja mä voin hyvin kuvitella siis tämmöisen, että tämmöistä ei ollut aikaisemmin nähty. Siis näin isoja kuvia ja Technicolor siis. Tää nyt suinkaan ei ollut ensimmäinen värielokuva, ensimmäinen Technicolor-elokuva, mutta siis ensimmäisten joukossa oikeasti, että 39 vuonnahan tuli sitten Ihmemaa Ots vähän tätä ennen, sekin oli Technicolor ja oli varmasti muitakin värielokuvia, mutta ei niitä kauheasti ollut vielä tehty. Mutta siis, jos puhutaan ihan kuvauksessa, niin Technicolor näyttää uskomattoman kauniilta. Ja varsinkin Blu-rayna, niin sehän kaikki väriloistoja tällä. Siis miltähän se näyttäisi 4K:na, niin siis se on silmäkarkkia. Se tuo jotenkin semmoisen hirveän semmoisen epätodellisen fiiliksen. Siis se näyttää sadulta. Ja plus siihen, kun vielä yhdistetään kaikki nämä tämmöiset hirveän laajamittaiset matte painting. Että tässä on tosi paljon siis semmosia, tiedätte sen, että kun
kuvaa on jatkettu niin kuin maalauksella. Se on jälkituostossa on yhdistetty 2 kuvaa. Että se, niin kuin, se kuva, mitä oli, niin sitten taiteilija on piirtänyt siihen niin kuin, sitten ihan käsillä piirretty niin kuin, joku hieno plantaasi, jatkettu seiniä, jatkettu kattoa ja tämmöistä. Niin ne on aika hienon näköisiä, mutta siis sieltä ei ne aidon näköisiä ole. Niin ne tavallaan niin kuin, lisää tämmöistä niin kuin, epätodellisuuden tuntua siihen. Tämä tuntuu feikiltä, mutta tarkoitan vaan sanan hyvällä tavalla, siis sillä hyvällä tavalla feikille, että niin kun, tämä on miellyttävä katsoja, se niin kuin imaisee mukaansa se maailma. Kaikki näyttelijät on hyviä. No tietysti tämä on 40-luvun filmi, että se on teknisesti vähän rajoitetumpi, ja näähän oli helvetin isoja nämä Technicolor, nämä kamerat, että ei niillä kauheasti niin kuin, tiedätkö, esimerkiksi käsivaralla kuvattu kyllä. Tässä oli se kohtaus, se Atlantan palo sitten, että kun sitä on ihan oikea historiallinen tapahtuma sitten se kaupunkipalo ja sitten nämä Scarlett ja Red menee sitten hevosvankkureilla siinä, niin siellä on poltettu eri vanhojen elokuvien lavasteita sitten oli poltettu ja mukaan lukien King Kongin, 30-luvun King Kongin se portti oli poltettu siinä ja isot roihut siinä sitten tuli. Ja tarina kertoo, että se oli ensimmäinen niin kuin, kohtaus, mitä kuvattiin, koska vielä siihen vaiheessa niillä ei ollut niin kuin, naispääosan esittäjää. Oli Clark Gable oli kiinnitetty ja sitten oli kaikki muukin näyttelyt, mutta Scarlett vielä puuttui. Ja tarina vielä jatkuu sen verran, että niin kun ne oli kuvaamassa sitä, niin sitten toi David O. Selznickin velipoika sitten oli bongannut Englannista jonkun tämmöisen muijan, siis, joka oli sitten Vivien Leigh. Ja sitten hei vittu, ei vittu, tää on niin vittu kova muija, että vittu, lähes kuule USAssa saatana, että tuu USAhan kattoon, kun me kuvataan vähän vilmiä saatana. Se tuli, että vittu, okei, mä tuun saatana. Sitten se tuli saatana ja siinähän sitten oltiin ja siellä David O. Selznick katsoi sitä. Se veli sanoo, että tässä on tuo Vivien Leigh, meidän Scarletti. Ja sit se on, vittu jää. Shit, vittu, that's her. Niin kuin sanottu, tää on pitkä elokuva, tää on aikamoinen perseen puudutte. Mulla meni, oliko 4 eri katselukertaa, mitä mä, 3 katselukerralla taisin saada loppuun. Että kyllähän tää on mammutti. En mä mitenkään voi sanoa, että ei sillä, ettenkö olisi tykännyt. Tässä oli vaan vähän liikaa maskua kyllä. Niin mutta niin kuin, ehkä tää sopisi niin kuin paremmin justiin tällä niin kuin televisiosarjaformaattiin. Ehkä mieluummin puolen tunnin jaksoiksi. Tää niin kuin saippua opera jaksoina sitten tätä olisi varmaan ehkä paras nauttia kyllä. Mä antaisin tälle elokuvalle kyllä, annetaan tälle nyt. Me annamme 3 tähteä. Täytyy vielä mainita toi, että niin, siis tämähän on tosiaan niin kuin sanottu joidenkin mielestä ongelmallinen elokuva tänä päivänä, mutta tiedättekö sitä, että tätä oli huomattavasti niin kuin tone down tätä. Ihan niin kuin mustien järjestön puolesta, että hei, voitteko ottaa tästä pois näitä juttuja. Siinä on Ku Klux Klan on isossa roolissa, tai mä en tiedä onko se isossa roolissa, mutta on huomattava rooli kuitenkin tuossa siis siinä kirjassa, ja ne on niin kuin nimenomaan tämmöinen hyvän tahtoinen vigilante-järjestö, joka tuo sitten tänne Raunio-kaupunkiin tätä järjestystä. Ja tässähän on se kohtaus, missä tämä Scarlett yritetään ryöstää niiden hevosvankkureittansa kanssa. Ja sitten annetaan ymmärtää, että nämä jäbät on perustanut sitten semmoisen lynkkausporukan. Ja sitten ne niinku, vähän niinku, se vedetään vähän vitsiksi sillä, että ne teeskentelevät, että ne oli ryyppäämässä. Tällä, mutta se kohtaus vähän jäi häiritteen mua, että okei, mitä se nyt oikeasti tapahtuu? Oliko se käynyt hakkaamassa jonkun ja tällainen? Mutta ilmeisesti tämä voisi olla semmoinen kohta, mikä siinä kirjassa niin kerrotaan, että okei, Ku Klux Klan tuli näiden messiin ja ne yhdessä sitten kävi huppupäisten tyyppien kanssa hoitelemaan vähän mustia poikia järjestykseen sitten jo. Ja sitten semmoinen fun fact kans tässä on se, että tämähän oli ensimmäinen kerta, missä sanottiin sana damn, ja se on se kuuluisa repliikki, frankly my dear, I don't give a damn. Siinä aika loppupuolella, missä Clark Gable sanoo sen sitten. Ja siitä kuule väännettiin MPAA, tai se oli se Hays Code, se oli se aikaisempi versio MPAasta, niin siitä väännettiin peistä, ja siis ilmeisesti tilanne oli ratkennut sillä, että David oli Selznick oli sanonut, ne oli antanut ehdotuksia, että frankly my dear, I don't care. Niin ne oli sanonut, että vittu se on, damn, on se pointti tässä saatanan paskalakit saatana, että niinku, mitä vittua te niinku, vitun mulkut. Sitten on ilmeisesti niinku korkea-arvoisia näitä Hollywoodin pamppuja oli sitten niinku ollut yhteydessä tänne, että niinku hei, David O. Selznick, kyllä se saa sanoa sen. Sitten on, no vittu, okei, sitten saatana, sanokoon sitten.
Tämähän sitten sai 8 Oscar-ehdokkuutta ja kahmi niistä 8 mukaan lukien paras naispääosa, paras ohjaus ja paras elokuva, että kovaa settiä, mutta ei tämä mikään kaikkien aikojen Oscar-harava ole. Esimerkiksi Titanic ja Return of the King on saanut sitten enemmän Oscareita, 11 molemmat, mutta siis hirveä hitti, siis tämä oli ennennäkemätön hitti, budjetti oli ennennäkemätön, mutta hitti oli ennennäkemätön, tämä tienasi $380 miljoonaa rapiat sen aikaista rahaa lippuluukulla ensimmäisellä julkaisulla. Ja nykyrahaan suhteutettuna niin taas $1,8 miljardia, että ne on siis täysin ennennäkemätön setti. Ja tämähän oli se vähän niin kuin, tämä ei ollut enää elokuva silloin. Tähän vähän niin kuin markkinoitiin niin kuin elämyksenä, tapahtumana, vähän niin kuin nykyään joku Avatar, joku tällainen, mutta siis semmoinen, että okei, tässä menee koko ilta, kun sä meet sinne, että niin kuin siellä on väliajat, otetaan koniakin tällä. Ja siis senkin jälkeen tämä on elokuvateatterissa, onko tämä nyt 3 tai 4 kertaa julkaistu niin kuin ihan elokuvateatterissa uudelleen, ja sitten, no ei nyt tietenkään 1,8 miljardia tehnyt, mutta kuitenkin pointti on se, että niin kuin harvoja elokuvia julkaistaan niin kuin uudelleen ensi illassa, mutta tämä on yksi niistä sitten, joo. Komeen näköinen elokuva, Technicolor, ja Blu-raylta näyttää helvetin hyvältä, ja siis tää justiin tää on huutonet, tosiaan on tätä joskus myyty 7, 80, 60, mitä on, mutta tää on oikein hyvä julkaisu. Tässä on leffa kokonaan ekalla levyllä, ja sitten tässä on 8 tuntia ekstraa tällä extra-levyllä, ja niin kuin siellä Oskari kehotti, niin minä katsoin, voi totta pojat, minä katsoin tämän koko setin läpi sitten. Okei, saattoi siellä muutama dokumentti jäädä välistä, mutta ensinnäkin mieleen jäi siis tämä pitkä dokumentti tämän elokuvan tekemisestä. Oliko se sitten oliko se vähän reilu tunnin sitten, että kaikki yksityiskohdat tässä. Ja monet niistä asioista, mitä tässä videolla on kertonut, niin tuli tästä minun päähäni tästä dokumentista. Sitten tässä on vähän sellainen tabloid-tyydisiä, niin kuin näiden Vivien Leigh ja Clark Gable elämästä, niin ne nyt ei mun mielestä kauhean kiinnostavia ollut. Mutta se, mikä oli tosi kiinnostavaa, oli tämä restauraatiodokumentti. Mua kiinnostaa se, eli miten ne oli pystynyt masteroimaan sen näinkin vanhan filmin, mitä oli monistettu niin helvetin monta kertaa, niin sillä lailla, että se näyttää näin niin kuin helvetin terävältä ja kirkkaalta, niin siinä on paljon eri asioita, mutta siis että Technicolor on siinä mielessä vaikea formaatti, koska niin kuin siinä on jokainen väri on tallennettu eri filmille. Siinä on keltainen, sininen ja toi punainen niin kuin eri filmille. Ja sitten se pitää niin kuin manuaalisesti kohdistaa, että ne muodostaa yhden niin kuin semmoisen värifilmiin siitä sitten. Ja kuuleman mukaan se ei ole ikinä näyttänyt niin hyvältä, koska niin kuin niitä manuaalisesti niitä on äärimmäisen vaikea yhdistää sillä, että ne olisi jokainen shotti olisi niin kuin sellainen, värit on kaikki niin kuin kohdillaan, mutta jotenkin sellainen tietokoneohjelmalla sai sen niin kuin ihan pristiin, pilkulleen sillä miten se piti olla, niin siitä on saatu paljon lisää tarkkuutta siihen kuvaan. Se oli niin kuin se pähkinänkuori tässä. Tässä oli myös Dolby 5.1 ääniraita, ja onneksi tässä oli myös alkuperäinen monoääniraita. Se jotenkin, siis kun tämähän on enimmäkseen niin tämä elokuva on pelkkää puhuvia päitä, mutta niin sitten tässä on niitä sotakohtauksia. Siinä näitä jysäyksiä ja tällään oli selvästi niin kanavoitu niin 5.1. Mä en oikein tiedä. Ne kuulosti hyvältä, mutta niin mä en oikein tiedä, sopiiko ne tämän tyyliseen elokuvaan kuitenkaan, koska siis se ei oikein niin kuin, mä tiedä, niin kuin, siis se ei vaan niin kuin täsmää mun päässä siltä, että miltä tämmöisen elokuvan pitäisi kuulostaa. Mutta siitä huolimatta, niin kyllä mä sen kuuntelin sen 5.1 raidalla koko. Ei se nyt ole ollut mikään semmoinen, tiedätkö, häiritsevä yksityiskohta kyllä. Sitten tässä oli, mä en tiedä mitään toista filmiä, minkä ekstrana olisi TV-elokuva, joka kertoo tämän pääelokuvan tekemisestä, mutta tässä oli tosiaan David O. Selznick, semmoinen TV-elokuva, jossa Tony Curtis näyttelee David O. Selznickia, ja sen taistelua siitä, että hän pyrkii löytämään O'Haran sitten tähän, Scarlett O'Haran tähän elokuvaan, ja sen nimi oli The Scarlett O'Hara War-elokuva, ja siis olikohan tämä nyt sitten joku 80-luvun lopun TV-elokuva, ja minä katselin senkin, koska mua yleensä kiinnostaa näitä elokuvakulissien takana
tapahtuneet asiat, niin mä kattelin sen ja ihan ok, ei se nyt mitään niinku, tiiäksä, tajuntaa räjäyttänyt tällainen, mutta mukava katsella tämmöistä niinku, vähän niinku ajankuvaa ja sitten semmoisia tuttuja nimiä vilisee tällä ja vähän niinku semmoisia Easter eggejä, tiiäksä, niinku leffa friikeille sitten siellä viljellä. Mä tykkään tommosesta. Mutta siis klassikkoelokuva, hienosti tehty elokuva, mutta niin kuin siellä Oskari epäilikin, että ei ehkä mun kuppini teetä ja ihan oikeassa on. Ehkä vähän vanha mun makuuni siis sillä, että niin kuin, don't get me wrong, mä arvostan vanhoja elokuvia, mutta siis en mä nyt sellainen ikään fanita. Ja siis 1939, niin mun kirjoissa se on vähän vanha vuosi. Silloin tuli paljon hyviä filmejä, tai klassisia filmejä. Wizard of Oz en ole ikinä nähnyt. Mua jotenkin se ärsyttää. Siis kaikki pätkät, mitä mä oon nähnyt, ne on ärsyttävän näköinen elokuva. Sitten semmoinen kuin Mr. Smith Goes to Washington. Itse asiassa sen mä haluaisin nähdä. En ole nähnyt. Ja sitten länkäriklassikko Stagecoach, missä oliko siinä John Wayne sitten ensimmäinen kunnon elokuva sitten, niin se oli legendaarinen filmivuosi, ja ehkä voisi pitää tätä 1939 vuotta, voidaan pitää vähän sellaisia veden jakana, ja sinne sitten alkoikin toinen maailmansota sitten, niin oli koko maailma sitten alkoi olemaan sodassa viimeistään silloin sitten sen jälkeen, ja sitten vähän niin kuin Hollywoodin tuotantokoneisto valjastettiin sitten tämmöiseen sotapropagandaan sitten, ja sitten myöskin tämä niin kuin studioiden kulta-aika, elokuvan kulta-aika vähän niin kuin loppui siihen. Vähän siinä, kun se tuli semmoinenkin juttu, semmoinen pieni asia, kun televisio alkoi yleistyä sitten viimeistään 50-luvulla, se oli ihan juttu. Ja myös semmoinen asia, mitä harvoin mainitaan, että siis Yhdysvaltain kongressi puuttui sitten näihin elokuvastudioiden toimintaan siinä mielessä, että niin kuin, koska ne omisti kaiken niin kuin, aina käsikirjoituksesta, tuotannosta, kuvauksista, studioista, aina niin kuin elokuvateatterin levitykseen asti, että oli omat MGM-teatterit, omat Warner Bros-teatterit, tällä. Yhdysvaltain kongressi sitten päätti, 50-luvulla tämä tuli voimaan, että niin kuin filmistudioilla ei saa olla omaa levityskanavaa, jakelukanavaa, että niiden pitää myydä. Tämä on monopoliaseman väärinkäyttöä, nämä tämmöiset teatteriketjut sitten, niin niiden piti myydä ne pienemmille toimijoille. Sillä voidaan laskea sitten, että tämä niinku tosiaan tämä studioiden valta loppuu siihen. Ja siis tämän tyylisten elokuvien tekeminen sitten vähän niin kuin, ne muutti vähän muotoonsa. Ja voisin näin kyllä väittää, että vähän niin kuin monipuolisempaankin suuntaan sitten muuttu tässä. Mutta se onkin sitten jo toinen tarina. Kiitoksia. Kiitoksia tosiaan, että jaksoit katsella tänne asti. Tuulen viemää arvostelu. Oh my god, en ikinä olisi uskonut, että tällä kanavalla olisin puhunut Tuulen viemää elokuvasta, mutta nyt se on tehty. Hei, kerro, onko sä nähnyt Tuulen viemää elokuvaa ja mitä sä tykkäät siitä? Onko se niin legendaarinen kuin mitä sanotaan ja onko sinulla tämä Tuulen viemää Blu-ray hyllyssä? Ja tämä tästä tältä erää. Nyt sitten mene katsomaan seuraava video ja pidähän hauskaa loppupäivää. Ja Oskarille, Oskari, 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 ei Koskari.